viimeksi levittely mielessä, hän lähettää lapsensa ja vaimonsa sinne Eesaun armeijan ulottuvuudessa Kahlaamolliin. Ja tekee tiliä oman kuntasi kanssa. Painii ja tulkinnat tähän vaihtelee, joko enkeli tarvitsee Jumalan kanssa. Lääkäri on mikä on? Lääkäri. Koko lääkäri. Tarvitaan lääkäri. Tänne tarvitaan lääkäriä. Saarnaan tulee pieni tauko. Onko kaikki kunnossa? Hyvä, että avasit suusi. Mä ajattelin, että ei se jalku lääkäri ole. No mitä toimia? Nyt on muuten hyvä hetki sanoa seuraava asia. Penkeillä istuu joitakin ihmisiä, joilla on paremmat jalat kuin ne, jotka seisovat. Tänä iltaan saanut alkunsa Teemu Laajasalon minun ja Juha Tapion yhteisestä pohdinnasta siitä, mitä tarkoittaa radikaali lähimmäisen rakkaus. Jotta me onnistumme ystävät yhdessä, niin just noin Miina. Välillä voi vaihtaa paikkaa ja helpottaa sitä vielä enemmän kärsivää lähimmäistä. Mä tiivistän saarnaani. Siinä tuli anteeksianto. Siis sekä Laura tekee sovinnon, että erityisesti Eesau. Mutta se mitä mä yritän kertoa on se, että näissä veljeslihatarinoissa ilmiselvästi se anteeksiannon ja kohtuullisuuden määrä kasvaa. Me tulemme Joosefiin eikä niin, jossa isoveli myi tämän pojan orjaksi. Niitä äänsytti sen pojan laskupää ja kohtelus ja älyllinen ylivoima, niin ne koski sen pojalle myös sen Egyptin orjaksi, mutta siellä se poika nousi vaaraan valtuuskonsultiksi ja pääsi hyvään asemaan ja sitten kun tuli nälähtä, niin palataan sinne. Tai näin joku lähtee hakemaan apua näin Joosefiin veljet, jotka olivat joillain, että tienneet varmasti, että Joosef on kuollut. Joosef itkee siellä, hän on siis käskynhaltijaisi, niin hän itkee siellä verhojen takana, koska hän ilahtuu veljensä näkemisestä, mutta hän ei ole vielä kyennyt tekemään sovinto. Mutta lopulta siitäkin tulee sovinto. No siellä on Mooses ja Aaron ja me mennään koko tämä matka aina Luukkaan evankeliumiin. Tuhlaajan poika. Tuhlaajan pojassa, siis Jeesushan vetää sen tuhlaajan pojan. Ensinnäkin siinä ei mainita sanaa tuhlaajan poika, se on siis myöhemmin tullut ilmassa, mutta Jeesus ennen tätä tarinaa hän kertoo kaksi tämmöistä lämpäritarinaa. Hän kertoo eikö niin siitä kadonneesta lampaasta. On 100 lammasta, yksi katoaa, pannaan 99 turvaan ja tehdään kaikki, mitä tehtävissä on, ja tuodaan se yksi lammas turvaan ja sitten pidetään juhlaa. Nyt hän kertoo tästä, kun 10 kolikosta katoaa yksi ja pitää siivota koko kämppä, että löytyy. Mutta nämä on lämpäreitä. Itse tuhlaajapojan tarina on mielenkiintoinen, koska kun sitä lukee sen pitkän kaaren läpi, ne alkaa ymmärtää, mihin se meitä velvoittaa ja mitä se tarkoittaa meidän tämänpuoleisen elämän kannalta. On siis isä, joka tarinassa edustaa, siis se on tietenkin vertauskuva, se on Jumala. Ja on tämä kuopus. Sekä esikoiset että kuopukset epäonnistuu näissä veljessodissa, mutta kuopukset useammin kuin esikoiset, vaan niitä pienet kirjaukset. Ja huomioon, että kuopukset on vielä huonompi kuin esikoiset. Hän kertoo isälleen, että itse asiassa voisin ottaa sen taivasosuuden nyt. Itse asiassa se, että olet elossa, ei ole niin tärkeää kuin se omaisuus, jota vartioit elossa ollessa. Voisinko saada minulle kuuluvan perintöosa, joka on itsessään loukkaus, eikö niin? Sitten siinä tarinassa tapahtuu jotain, mitä siinä ei kerrota, me voimme pohtia, mitä siinä on ehkä tapahtunut. Nimittäin sanotaan vähän ajan kuluttua tämä nuorempi poika kasaa sen omaisuudessa, eli karkaa sen kanssa viettämään kirstasta elämää porttojen kanssa. Yhdistän tässä vuoden 1992 ja vuoden 1938 raamatukäännöksiä, mutta kaikki käy vielä. Jotain tapahtuu.
välissä, ehkä he riitelevät. Koska alkuun hän vaan haluaa ilmeisesti aloittaa itsellisen elämän, omavoimaisen ja isästään riippumattoman elämän sen isän antamalla perintöosuudella, mutta nyt hän lähtee pois. Menee, ne menee, mutta viettää siis hoopitonta tai sitten vanhaan käännöstön mukaan irstasta elämää. Uudessa käännöksessä puhutaan meidän portoista, tosin se on veljen herjausta. Kaikki rahat menee. Ja sinne tulee lama. Hän joutuu sikopaimeneksi, joka tietenkin sen ajan maailmassa on ollut aika alentavaa tämmöiselle hyväosaiselle. Ja kun sijoille syötettiin palkoja, niin hän ei saanut näitä syödäksi. Jolloin hän alkaa miettiä, että hänen isänsä palvelijat ovat paremmassa asemassa kuin hän, isänsä poika, sikopaimenena kaukaisella maailmassa. Ja hän alkaa katua. Samalla tavalla kuin Jaakob, hän päättää tehdä palvelua. Odotti siellä mitä tahansa. Hän ajattelee, että hän voisi ryhtyä isänsä palvelijaksi eli orjaksi, jos saisi parempaa ruokaa, edes sitä mitä sijaitsi. Onko vaan näin? Kun hän tekee paluuta kotiin, niin isä näkee hänen kaukaa. Tahdon ajatella, että se isä seisoo talonsa katolla ja kaipaa poikansa. Hän suree sitä kadonnutta poikansa. Hän näkee pojan kaukaa. Hän juoksee, siinä sanotaan, että hän juoksee poikaa vastaan. Joka on siis oman arvokkuuden näkökulmasta. Siinä status laskee, jos, eikö niin, talon herra juoksee tämmöistä tuhlaajan poikaa vastaan. Syleilee, suutelee hellästi. Henry Nouwenilla on kuuluisa maalaus, missä tämä hyvin arvokas samettiliittaan pukeutunut isä sen syleilyn ja suutelun jälkeen ilmeisesti poika on pudonnut polville, siis siitä helpotuksesta, liikutuksesta, isän luokse palaamisen. Tunnekuollut. Hän on pudonnut polvilleen ja siinä Henry Nouwenin maalauksessa se isä pitää poikassa harteilla molempia käsiä. Kysyin eilen vaimoltani Kirkyltä kaivoissa siis maalauksessa esiin tietokoneen virkykyyden lapsia. Mä sanoin, että tässä on Henry Nouwenin kuva tuhlaajapojasta. Mikä tässä pistää sinun silmäsi? Virpi katsoen sanoo, että tuo toinen käsi on naisen käsi. Katsokaa sitä kuvaa. Siinä on miehen käsi, se on leveä. En valitettavasti pysty näyttämään heille. Puolustin käsi on tämmöinen. Mutta se on niin leveä, se on niin kuin miehen käsi. Ja toinen on semmoinen siirros naisen käsi. Koska täällä on jo yksi kyökky, niin mä en avaa tätä teemaa syömällä. Mä palaan tähän tuhlaajapoikatarinaan. Tosin valtavan houkutuksen. No niin, no siinä on isänä erittäin. Pojan kotipalun kunniaksi pojalle käsketään antaa sormus käteen, kengät jalkaan, teurastaa syöttölasit. Pitää juhla. Pojan isoveli, tämä kuulijainen, uskollinen, isän eteen, tunnollisesti raatana, kunnon poika. Palaa töistä, kuulee karkelot, kysyy palvelijalta, mistä on kysymys. Hänelle kerrotaan, että tämä hänen sikapikkuveljensä on palannut kotiin, sieltä haistakin. Ja on teurastettu syöttövasikko, jolloin tämä isoveli saman tien
muistaa, että hän ei ole saanut edes tämmöistä vuohipahasta. Tai se on sentään sen saanut, mutta ei sen enemmän. Eli se on hirveä ero hänen mielestään siinä, mitä, miten hänen juhliaan ystäviensä kanssa niin nostetaan, miten tämä tuhlaittomassa. Se kovettaa, se tekee osattomaksi, ja tämä isoveli vaatii isänsä tilille tästä omasta urauksesta, pojan petoksesta tai pikkuveljen petoksesta, pikkuveljen saamasta palkkiosta ja hänen ilmanjäämisestä. Johon isä vastaa, että kaikki mikä on minun, on jo sinun. Tämä on tarina armosta. Ja mun ajatus on lyhyesti koittaa näyttää teille, että tämä asia ei ole ensisijaisesti pelastusopillinen. Ja jos jonkun mielestä on ensisijaisesti pelastusopillinen, niin teidän onnestelle jäätään tänään ehdolle. Kirkkoherra huolehti tästä pelastuksesta ja mä huolehdin tästä saarnasta. Pakko kysyä tässä vaiheessa, miten siellä voidaan saada. Voidaanko hyvin? Kiitos. Joo, tuo oli aiheellista. Eli jos pystytte vaikka vaihtaa, menkää te uskolliset ja hyvin palvelleet ja ajoissa tulleet ulos sinne pakkaseen, niin ei kuulu mitään. Päättäkää kylmässä olla tänne sisään. Eikö niin? Mä nyt tää tulee kautta. Tää on radikaalinen lehmäisemän kautta. Tätä mä oon tänne tullut todistamaan ja kokemaan. No joo. Tämä tuhlaajan poika kertoo armosta. Ja sen armon syvällinen ymmärtäminen muuttaa meidän elämäämme tässä ja nyt. Siis tänä iltana, tästä eteenpäin. Ja tämä on varmasti jo monen teistä tähänkin asti tapahtunut. Eli meidän ihmeellinen kokemus, että se armo muuttaa loppuun, että se kantaa. Suomen kielessä sana armo, niin kuin me tiedämme, että on kaksi hyvin köyhää kieltä, toinen suomen kieli, toinen ruotsin kieli, molemmissa on hyvin vähän sanoja ja ilmaisut on, no okei, Suomessa näitä on varmaan oikeasti ilmaisuja paljon, eikä mennä siihenkään, kun ollaan ehkä uudessa. Mutta esimerkiksi englannin kieli, joka näissä hengellisissä asioissa toki on rikkaampi, koska sanavarasto on laajempi, ja siellä on kaksi armoa, on mercy ja grace. Ja mä oon ajatellut näin, että ei ole ihan pystytä, että voi niin kuin mikään muukaan. Mutta mä ajattelin näin, että ensinnäkin armossa on kysymys kolmesta asiasta. Yksi, me emme todellakaan saa ansioiden mukaan. Kaksi, me todellakin saamme enemmän kuin ansaitsemme. Ja kolme, aina voi aloittaa alusta. Palata kotiin, löytää tiensä takaisin siihen ykseyteen, pois sieltä harmatiasta. Yksi, me emme saa ansioiden mukaan, ei tuhlaajapoika Luovus, ei Jaakob, ja vielä vähemmän me. Me elämme yhteiskunnassa, joka on täynnä armoa, meillä on systeeminen armo, jota kirkko isä autosopimus silloin 400-luvulla. Hän sanoi, että siinä teoksessa Jeesus, eli Jumalan valtakunnassa, hän sanoi, että koska se Jeesus ei tule ilmoittamassa aikataulussa takaisin, niin kuin ei tullut, meidän on tuotava se Jumalan valtakunta ihmisten keskuuteen. Hän käski rakentaa uuden Jerusalemin, mistä me puhuimme tervistössä. Ajatus siitä, että on yhteiskunta, joka rakentuu armollisuuden varaan. Minulta kysyttiin tänään Twitterissä, että aiotko puhua siitä epäoikeudenmukaisuudesta ja kaltoinkohtelusta, joka kohdistuu tähän vanhempaan veljeen. Mä vastasin, että ei vanhempaa veljeä ole kohdellut kaltoin. Ei hyvä osaista kohdella kaltoin, jos huono osaista annetaan armoa. Ei se ole kaltoinkohtelua, että me säädimme. Tuemme, nostamme,
niitä, jotka eivät sitä pysty ansaitsemaan. Eli arvossa on kolme osaa. Yksi, meille ei anneta ansioiden mukaan. Palaan tähän vielä, tähän saaraan aivan lopussa. Mä näytän, että tämä on totta myös tässä niin kuin tutkimuksin todennettavassa, siis siinä todellisuudessa, jossa meidän tulisi uskaltaa elää todeksi näitä radikaali- ja lähimmäispaikkojen teemoja. Me saamme myös enemmän kuin mitä me itse pystymme ansaitsemaan. Siis meistä joka ikinen on sanomattomasti enemmän kuin mitä omilla teoillaan tai kyvyllään tai edes onnenkuudella onnistuu itselleen ansaitsemaan. Ja sitten tämä viimeinen tärkeä, aina saa aloittaa alusta. Aina voi palata kotiin. Ja jatkaa niin kuin mitään kamalaa ei olisi oikeasti tapahtunut. Minulle lähetettiin Malcolm Gladwellin kirja. Englannissa kirja David and Goliath. Varmaan kääntää suomeksi tämä teoria. Ennen kuin se julkaistiin, sain sen kirjan luettavaksi ennen kuin se julkaistiin. Ja se kirjan lopussa on tarina, joka minun mielestäni on tämä tuhlaajapojan opetus, joka auttaa meitä ymmärtämään, kuinka meidän tulisi elää, jotta me pystyisimme antamaan anteeksi maailman epäoikeudenmukaisuudelle ja liittymään siihen, muistaakseni 1600-luvulla eläneen Spinozan ajatukseen, että ihminen tiukuttelee Jumalalla ja väittää Jumalan epäoikeudenmukaiseksi, koska hän ei ymmärrä rakkauden todellista olemusta. Tämä Malcolm Gladwellin kirja, David ja Goliat, sen lopussa on kammottava ja hyvin opettava tarina. Ja nämä Raamatun tarinat on kammottavia, sietämättömän ristiriitaisia, kohtuuttomia, julmia. Ja niin on todellisuus. Ja me voimme ylittää sen kauhun tällä armon käsittelyllä. Siinä on tarina Mike Reynolds-nimisen. Mä sanon sen nimen sen takia, että hänen kauttaan löytyy lukemattomasti lähteitä. Mike Reynolds-nimisen isän kohtalosta.